Moi. Toiseksi tärkein asia ensimmäiseksi. Ota kanava tilaukseen. Se motivoi mua ihan älyttömästi, kun sinne tulee tilaajia lisää, tekee näitä videoita. Toiseksi se ensimmäiseksi tärkein asia, että nyt on mielenkiintoista, miten käy kaksintaistelussa AVI vastaan STM Kirsi Varhila. Mä oon kova riskinottaja niin kuin näiden ajatusten esittämisen kohdalla. Jos Kirsi Varhila on tämän koronavuoden aikana voittanut kaikki taistot, niin senhän pitäisi tarkoittaa, että hän voittaa tämänkin taiston. Ja kaikkensa hän tulee tekemään, että hän voittaa tämän taiston. Hän on kovan luokan demari. Siis muistattehan, että hän on ollut koko ikänsä poliitikko. Hänen polullansa sieltä ei löydy yhtään semmoista niin kuin osuutta, jossa hän olisi toteuttanut jotakin muuta niin kuin osaamista kuin poliittista osaamista. Et siinä mielessä hän on kova pala. Hän on kova pala. Mutta ei tässä niin kuin mitenkään ole pystynyt keksiä löytää jotain vaihtoehtoja, millä Etelä-Suomen AVI tämän häviäisi tämän keissin. Mutta tänään on kerrottu, että neuvotteluja näiden kahden välillä käydään ja lopputulos pitäisi olla julkaistuna huomenna. Et siihen asti yksi uneton yö joudutaan tässä niin kuin viettämään. Näin. Mä oon lukenut tämän hallituksen esityksen, missä nämä 58 PDG, HIJ, mitkä kaikki pykälät siellä on perusteltu ja todettu se valmistelu, niin tämä 58G-pykälä, jonka perusteella näitä yli 10 hengen yksityisiä yrityksiä, kuntosaleja, liikuntapaikkoja, kaiken näköisiä tämmöisiä ollaan sulkemassa, niin se edellyttää, että kaikki kivet on käännetty, kaikki muut mahdollisuudet toteutettu ennen kuin se 58G-pykälä, jolla rajoitetaan yksityistä yrittämistä, eli liiketoimintaa, elinkeinotoimintaa, niin että sitä voidaan käyttää. Ja jos ajatellaan tätä niin kuin mennyttä aikaa, niin eihän tässä nyt ihan kauheasti ole niitä toimia niin kuin tehty, että minkä takia ollaan menossa tähän kaikista rajuimpaan toimeen 8.3. eli ensi viikon maanantaina. Ja AVI teki päätöksen, että nämä yli 10 hengen yritykset, niin ne saa pyörittää toimintaa, pitää toimintaa auki, jos siellä turvataan nämä etäisyydet ja hygienia ja siellä ei ole yli 10 henkeä. Mikä on niin fiksu toteutustapa. Mietipä hetki sitä, että on 10 hengelle mitoitettu yritys, joka siis jatkossa ensi maanantaista lukien saa pitää ovensa auki, niin jos se on 10 hengelle mitoitettu, niin sehän on pieni. Sehän on pieni tiloiltansa. Ja sitten taas kun on 50 hengelle mitoitettu, jos puhutaan vaikka kuntosaleista, niin siellä tilat on paljon isommat. Eli sinne se maksimi 10 henkeä niin pystyy menemään paljon turvallisemmin. Et AVIssa on ihan selkeästi tämmöistä osaamista katsoa asioita laaja-alaisesti, kun hallituksessa on se yksi putki politiikka. Muistakaa, että tämä on kaikki koronapolitiikkaa, mitä tässä hallitus on toteuttanut. Kurkkasin aikaisempia videoita ja on tulossa vielä paljon lisää. Aiheesta ei ole puutetta. Mutta tämä oli nyt tämä, että otan tässä kovan riskin. Mielenkiinnolla seuraan, miten Varhila tämänkin
setin vie itsellensä. Mutta Varhilallehan on tyypillistä se, että hän sitten jossain kohdassa hän oikaisee sen toiminnan järkeväksi, mutta hänen työkalupakistaan tai sieltä repusta, mitä hän kantaa, sieltä ei löydy semmoisia inhimillisiä niin kuin, näkemyksiä kuin, että hei, pahoittelut siitä Etelä-Suomen aville, että silloin maaliskuun ensimmäisenä päivänä ja helmikuun viimeisenä päivinä niin olin näin jyrkkä näkemyksissäni ja pahoittelisi asiaa ja pyytäisi anteeksi, vaan Kirsi Varhila jatkaa valitsemallaan tiellä. Hän on oikeassa, hän ei peru asioita, hän muuttaa tilanteita, niin kuin silloin keväälläkin tervahaudan maskisuositus tuli myöhemmin käyttöön, mutta eihän tervahaudalle pahoitellut sitä, että häntä kovasanaisesti puhutteli ja tyrmäsi tämän esityksen. Näin. En tiedä, tulikohan nyt kaikki, mitä piti tulla, mutta mähän puhun nämä aina ilman mitään niin kuin suurempaa valmistelua. Toki valmistelen niin kuin ajatukseni, mutta ei ole mitään, mistä mä lukisin ja missä olisi ylhäällä näitä juttuja. Että nämä tulee niin kuin improvisoidusti. Mä tykkään tästä tavasta. Toivottavasti osaan suht selkeästi näitä omia ajatuksiani tuoda julki. Näin tällä kertaa. Sydämellisesti.